Hei kaikille ja tervetuloa seuraavan kielen ja leuan liikkeiden eriyttämisharjoituksen pariin. Leukaa voi vakauttaa purutikkuharjoituksella. Tällaisen purutikun voit askarella kotona esimerkiksi 3 jäätelötikusta. Eli purutikku laitetaan takahampaiden väliin ja hampaat pitävät tätä tikkua paikallaan. Sitten tehdään hissiliikettä, jolloin kieli nousee ylös ja alas. Tarkkaillaan tarkasti, että tämä tikku pysyy paikoillaan. Voit kokeilla myös äänen kanssa harjoitusta. Na, na, ne, ne. Mikäli harjoitus on äänen kanssa vaikea, kokeile ilman ääntä. Seuraavassa videossa esittelemme teille vielä yhden harjoituksen kielen ja leuan eriyttämiseksi. Mukavia yhteisiä harjoitteluhetkiä!